Se on Chance Blades täällä pelaamassa taas jotain random peliä, eli Minecraftia. Joo, niin ei pelata. Joo, pelataan Ypixelissä, jostain, mä en muista sen servun nimeä. Ja... No joo, pelataan Bedwarsiin. Mennään Bedwarsiin. Tässä on solo. Bedwars solo. Joo, mulla tulee tänään vielä toinen video. Eli tosta... Mikä tää nyt on? Fortniteista. Ja... No, keskitytään tähän peliin. Kello on tosiaan jotain... En mä varma. No se aika aikana. Itse asiassa täytyy olla 8. Joo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No niin. Kato taas. Tässä Bedwarsissa on siis semmonen juttu, että pitää niinku puolustaa tätä sänkyä ja tuota toisten sängyt ja sitten ne pelaajat niin voittaa. Ilman sänkyä ei voi respawnaa. En tiedä kuinka hyvä selitys toi oli, mutta kelpaa ihan tarpeeksi. Noni, sitten otetaan täältä vaan blokkeja. Otetaan tästä vaikka puuta. Tuli vähän tolle. No aivan sama. Otan täältä nää. Ostetaan vähän villaa. Okei, tää ei nyt riitä mihinkään. Ei toi onkaan varaa. Nyt on varaa. Ja näin, tästä tulee hieno värinen. Sininen. OMG. No niin, nyt se on tarpeeksi hieno. Okei, tuolla on Timu. Mennään sitten sinne. Tuolta tulee vihreä. Nyt käy huonosti. Hei, et tuu tänne. Miksi mulla on bovi? Puolustetaan sänkyä. Noni. Haha, kuolit. Täältä saada Timua. OMG. Ah, joo, mä just heräsin niin tätä. Okei, tuu tappele, hä? Hä? You died. Ei, tiputtaa teidän teen. No, sä et tuhoa sitä. No! Ja mä kuolin. Hyvä, siinä olikin hyvä peli. Joo, mä meinasin kuvata Pritkesiä, mutta... No, sitten tota noin... Niin. Myplex on kuollut periaatteessa, mutta... Tai siellä ei voi pelaajia, kun on näin aikainen, mutta... Kumminkaan siellä ei ollut suunnilleen missään yhtään pelaajaa. Mä otetaan vielä toinen match. Ja go! Ja tässä menis vähän paremmin. Mä oon tottunut pelaa näitä duo, tai mitä nää nyt on. Dopeless ja
niitä tiimejä, missä on muitakin pelaajia. Se on helpompaa. Meinasin pelata jonkun kanssa nyt, mutta en mä sit jaksanut kysyä. Vielä vähän rautaa. Näin. 24. Sillä saadaan endstoneja. Mulla on tosiaan resurssipäkki käytössä. Että näyttää hienolta. Tosi siistiltä. Eiks ookki siistiltä? Voi ei. Lock. Tulee nopeampaa. Mä haluun Bovin. Ja Bovin tarvitsee 12 goldia. Oh, aina sama. Apova. Best proof glass. Kuka tonkin ostais? What the? Mitäs, miksi ei tuhonnut mun sänkyä? Missä on rakentanut sillan tänne, eikä tuhonnut mun sänkyä? Maailman järkevi ihminen. Mitäs sitten? Hei, nyt me saadaan muuten Bovi. Hetkone, hetkä! Aijaa, mitähän se meinaa? Mitä jäpä duuna? Katotaas, pistä tuolla Bovi. Näin. Kas. Niin. Mä tykkään tästä tosi paljon. Tää on kiva. Vaikka tää ei mitään kestävintä, mutta se on silti kiva. Okei. Okay. No tähän alkoi hyvin. Mä en saa yhtään timanttia. Oh, pro skills. Oh. Mulla on joku valheks. Oi. Nyt me ollaan pro-ampuji. Otetaan lisää arroveja. Nää! Ja sit ammutaan lissa. Asuisko? Oo, oh, tap! Nyt osuu. Tai no, nyt ei enää osu, mutta äsken osuu. Taas osuu. 0,8 HP. Ei nyt takas tänne. Sulla on enää pikkasen HP. Yes! Juhuu! Me ammuttiin se. Nyt äkkiä sinne. Tulee muuten jo pikaksi. Voi ei. Miksi sä lyöt jollain palkkaa? Ei, tää on niin hidasta lyö jollain kultapalli. Ai, älä hakkaa nyt, toi sattuu. Sä hakkaat niinku nyrkillä. Eiks sulla pitäisi olla puumiakka? Onhan sulla puumiekka, hyvää. Mut kompi on parempi PvP tähän. Sansa PvP, oisko hyvä nimi? En mä jaksa.
Me hakettiinkin. Tänne on tullut ihan hyvin kamaa. Sitten shopostan tältä ensin arroveita. Sitten katsotaan meille Wooden pikakse. Miekka, Iron Swordi. Näin. Oh, dap. No. Mulla on aerosport, eikö se ookin swag? Noni. Kun herän just, niin tulee tämmösiä pieniä kohtia, missä ei oikein keksi mitään puhumista. Apua! Tuolla tulee joku sininen jätkä. Au! Tapaa se punainen. Yes. Final kill. Ah. Au. Oh. Okei, minä yritin hävitä tääkin. Noniin. Näp, 15. Petteistä. Mä spawnasin silti. Mä en oo täällä. No niin, mä sä huomasit, mä oon täällä. Mä aivan sama. Joo, se oli, tai no se on edelleenkin, mutta tästä videosta. Se oli Sunset Blades. Mettila kanava, tykkää videoja ja niin poispäin. Nähdään ensi videossa, joka tulee tänään luultavasti. Niin, siihen asti se olisi. Moikka, moi!